Eikö joo, kyllä tää menee nyt sinne bossiin. Mikäs tässä oli nyt se save spot, missä pystyy helposti ampua tuonne? Siinä oli semmoinen juttu, että sä saat jotenkin kieritettyä sen tuohon ympärille, sä laitat se vaan jumittaa jossakin kulmassa koko ajan. Se on vähän kuin etana tyyliin. Osaako se tulla tänne? Tätä mä en ole ikinä edes koettanut, mä menen niinku takaisin. En ikinä edes, mä en tiedä yhtään, että mitä se edes tekee, jos mä teen tälleen. Mä leikin nyt tämmöstä kuurupiiloa sen kautta, kun mä en halua, että se purasee mua. No niin, kuoliks se jo? Onneksi se on liian vaikea tää bossi. Mä muistikin, ettei se mikään hirveän vaikea ollut haulikollakaan. Ja sit vaan skinnataan se käärmeen nahka sellainen takapuksiin vielä. Ja sit tuli achievement näköjään. Ja sit täältä tulee joku tämmönen metalli. Okei. Sitten täällä oli jotakin jossakin. Knob is broken. Okei, eli täältä ei vaan pääse oikeasti pois sitten. Oliko tää missään mitään muuta? En mä muista yhtään. Muista, oliko se chillillä sellainen, että sä pääset ulos tosta ikkunasta vissiin? Nyt tosta ovesta. En muista tyyli sitäkään. Mut ainakin se oli pakko tappaa siksi, että muuten sä et saa tota niinku itemiä tosta. Se jumitettäis senkin takia, että tuo kamerakulma muuttaa. Tässä on semmonen tankkimainen kontrolli, että se kamerakulma kun muuttuu, niin sit se sun ohjauskin muuttuu tavallaan. Sä oot välillä oikein tiedä yhtään, että mihin suuntaan pitää painaa vaikka tattiin, että se menee oikeaan suuntaan sen ja... Jaa, se huusi siellä yläkerrassa, niin onko asia sitten jotakin? En saa tuolla toisella puolella tätä mestaa.
Mäkin tiedän kyllä sen verran, että noi jutut, noi tämmöiset medallionit menee vissiin semmoiseen vesiputokseen ja sit sä pääset silleen johonkin perseeseen sinne. Mä en muista, oliko siinä paljon eroa. Erottuu Chrissiä siihen toiseen. On kyllä joo, se paikka on kyllä todellista tuskaa täällä semmoista kanssa. Mä en tiedä oikein jaksaks mä kovin paljon pelata sitä mestä, kun se on järjestämää paskaa. Siellä on semmosia katossa riippuvia kunnon paskia sielläkin. Tää on jo aika todellista tuskaa kyllä pelata läpi tää peli. Monellakin tavalla, että nyt sama tien sitten nauhoittaa vaikka sitä gameplay-yritystä. Tää yritystä, tää ei ole mitään ounasta, vaan tää yritystä. Et yrittääks päästä läpi siitä siis niinku vai ei? Kakkoskerros, oliks tää mitään keinoa päässä tänne? Ei vissiin ollut. Ei ollut mitään keinoa päässä ehkä tänne ylös. Se on nyt kiinni siellä, joo. Tää joo. Tosi paljon voi skipata peliaikaa tässä pelissä, siellä tietää ihan tarkalleen mitä tekee tässä. Mutta mä oon niin loseri nuuppipelleri, että mä en niinku tajua yhtään, mitä tässä pitää tehdä tyyliin. Ja niin kuin superduper pelaat, varmaan pelataan vaikeammalla tasollakin läpi jollain sellainen parilla tunnilla. Vaikeimmilla settingeilläkin parilla tunnilla vetäisiin läpi. Tietää ihan tarkalleen kaikki jutut tässä pelistä. Joo, mä en ole ikinä mitään pelejä pelannut läpi semmoisella super speedrunningilla. Siinä pitää olla jotain semmoista ihan masokistista meininkiä, jos haluaa pelejä pelata läpi silleen. Täällä jossakin se huuteli. Mitä se huuteli täällä? Tässä näkyy niinku huoneita, missä ei ole tutkittu kaikki, koska se näkyy jotakin. Mitä se jotakin sitten on täällä? En mä tiedä, minkä takia se punainen näkyy siinä. Oliko se, että siellä on jotain niinku healttia, siellä on joo, tai sitten siellä on jotain toista ainetta. Tällä hetkellä mä en oikeasti tajua kyllä sitä, että mihin tässä pitää mennä. Viittiä oli siellä. Okei. Okay. Ei se viitti oli se ainut itemi, mikä se vissiin tuli. Ei se varmaan mitään muuta ole. Eli nyt on mulla tosi iso kysymysmerkki se, että mitäköhän tässä pitää tehdä. Se on vähän niin kuin Chrono Triggerissä ja Chrono Crossissa ja myös vanhoissa ysärisuunnan roolipeleissä, että se iso kysymys on koko ajan, että mihin tässä pitää mennä, että se story menee eteenpäin. Niin kuin tämä sama juttu tässäkin pelissä. Mihin mun pitää mennä? Se näyttää joo, eli siellä on vain jotain paskaa, siis suomeksi sanottuna. Täällä on huone, mikä on tutkittu. No mitä täällä sitten mukaan?
Ja mitä täällä se olikaan? Mä unohdin. Mä olin täällä joo, mutta sit mä unohdin mitä täällä se oli. Sit pääsi jonnekin. Mikä se jonnekin oli? Oliko se tuolla se jonnekin mistä? Pitääks mun sinne käy pistää se akku? Onko täällä niin, niin kuin vammasta, että siinä pitäisi akku käyttää. Olihan siellä se akku, joo, mutta... En muista kyllä nyt yhtään, mun pakko mennä. Mä en muista yhtään, että mihin pitää mennä. Ja siksi mulla on pakko pyöriä ympyrää paskamestoissa, koska mä oon nyt semmoinen niinku what the fuck mä enikin niinku tässä. Toivottavasti mä en saanut myrkytystä. Sain tietenkin, kiitti vittu. Siinä oli kartta, joo, mutta mulla oli jo se kartta. Ei totakaan se ollut pakko ampua. Tää tulee ylös kohta tästä. Ja mä arvelinkin, että se on niinku, se näyttää semmoista Crimson Maidenilta. Shut the fuck up, bitch. Jumitan niin kauan täällä, et... Ja se sanoi, että se on already back in line, että siinä pitäisi olla sitten mitään ongelmaa saatana. Siinä on pistoolin paukkoja, mutta en mä tee mitään niillä. Eli tää on niinku periaatteessa turha paikka, täysin turha mesta. Siellä on Naminami suklaavanukasta. Toi saattaisi tulla vielä tosta ylös toi vuoro tossa. Eiks tässä pysty valita niinku yhtään, että mihin suuntaan sä oot menossa tässä hississä, aiko vammasta. Se menee vaan automaattisesti jonnekin. Mä pystyn niinku yhtään valita, että mihin se menee. Se ei sit pysty vain mennä varmaan mihinkään muualle kuin ylös tai alas, vaan kaksi valintaa. Että niinku todellinen what the fuck momentti tässä pelissä.